Tervetuloa taas katsomaan tätä Passat-projektia. Eli jos et ole nähnyt ykkösosaa, niin käy kattoo se tosta, laitan sen tohon deskin linkkiin. Ja tässä lähdetään nyt purkaa auton keulaa. Niin riemu ja ratto kuin lentävä matto mua juhlasta juhlaan vei. Vain ritmumareita menti maailma, teitä hymy koskaan hyytynyt ei. Pakkopaidassa rehtori kanneli. Ikävää, kipeää, kallan sisällä. Sinut kadotin, yöhön vajosin. Miestä kaipaavaa vain muistot lohduttaa. Mä putoan uniin kauneimpiin, hetkiin menneisiin. Kun kanssa solla sain taas katuan öisiin maisemiin, päiviin eilisiin, yhteisiin unelmiin. Mä putoan. Sammuu mielessäni näen, kun ääriviivas piirtyy pimeään. Kuin hymyilen, hyväilen, oisit sylissäni. Sinut kadotin, yöhön vajosin. Miestä kaipaavaa vain muistot lohduttaa. Mä putoan uniin kauneimpiin, hetkiin menneisiin. Kun kanssa solla sain taas katoan öisiin maisemiin. Tässä ollaankin saatu keula purettua, jolloin me lähdetään irrottelemaan kaikkia hihnoja tässä, että saadaan vaihdettua ne uusiin.